Kivi voi olla louhittua kalliota, luonnonkiveä tai soraa. Nykyään murskataan entistä enemmän myös rakennusjätettä. Murskaus tapahtuu yleensä 2 tai 3 eri vaiheessa, esimurskauksena, välimurskauksena ja hienomurskauksena. Murskausprosessi koostuu yleensä 1 tai useammasta seulontavaiheesta lajikkeiden erottelemiseksi. Murskaimet ovat kiinteitä murskaimia tai siirrettäviä murskaimia. Helposti siirrettävät tela-alustaiset murskaimet ovat tulleet varsinkin tienrakennukseen. Tien rakentamisen periaatehan on siirtää maata, louhetta, soraa tai mursketta pitkään jonoon. Suurimmat murskaimet pystyvät murskaamaan noin kuution suuruisia kivenlohkareita. Louhintatyössä syntyvät metalliosat erotetaan nykyään magneettierottimella. Se heittää metalliosat kuljettimen sivulle. Louhintatyössä jää aina joitakin metalliosia poraustyön vuoksi louheen sekaan. Kiviaineksesta voidaan nykytekniikalla seuloa hienompi osa sivuun jo ennen kuin se etenee murskaimelle asti. Seulottu aines voidaan ohjata joko pääkuljettimelle, jolloin se päätyy samaan kasaan muun lopputuotteen kanssa, tai se voidaan ohjata sivukuljettimen avulla omaan kasaan. Joissakin murskaimissa lopputuotetta voidaan vielä lajitella pääkuljettimen alle kiinnitettävällä laitteella, joka seuloo ja lajittelee lopputuotteen raekkoon mukaan 2 tai 3 erilliseen kasaan. Lopputuotekasoja puretaan tarpeen mukaan pyöräkuormaajalla ja aines lastataan esimerkiksi kuorma-autoihin. Tien rakentamisessa edullisin tapa on ottaa murske suoraan kuljettimelta auton lavalle ja kuljettaa rakenteeseen. Tästä saattaa olla seurauksena se, että murske lajittuu. Lajittumista voidaan estää vetämällä murskekuormat matoksi rakenteessa. Pienet, kiinteät kivenmurskauslaitokset ovat pinta-alaltaan hehtaarin kokoisia. Keskikokoiset 2-3 hehtaaria ja suuret laitokset jopa 5 hehtaarin kokoisia. Kiinteisiin murskauslaitoksiin kuuluu erilaisia murskaimia, syöttimiä, seuloja ja kuljettimia. Tela-alustaisia liikuteltavia murskaimia voi siirtää ja ne kulkevat noin kilometrin tuntivauhtia. Leukamurskainta käytetään esimurskausvaiheessa kaikkein suurempien kivien hienontamiseen. Leukamurskaimella voidaan murskata kaikkia kivilaatuja, myös kierrätysmateriaaleja. Leukamurskaimella saavutettava raekoko määräytyy leukojen alaosan etäisyydestä, jota kutsutaan murskaimen asetukseksi. Kara- ja kartiomurskaimilla jatketaan yleensä leukamurskaimen jälkeen väli- ja hienomurskausta. Tällöin tavoitteena on tuottaa esimerkiksi sepeliä tai hienoa hiekkaa. Kara- ja kartiomurskaimet eivät oikein hyvin sovellu kierrätysmateriaalien murskaamiseen. Isoja esikaramurskaimia käytetään kaivoksissa esimurskausvaiheessa sekä muissa suurta kapasiteettia edellyttävissä kaivos- ja louhossovellutuksissa. Iskupalkkimurskaimilla murskataan keskikovaa kiveä ja sitä pehmeämpiä kivilaatuja, kuten kalkkikiveä. Iskupalkkimurskain sopii myös kaikkien kierrätysmateriaalien käsittelyyn.
Pienet kivenmurskauslaitokset tuottavat 100–300 tonnia mursketta tunnissa. Keskikokoiset 300–600 ja suuret laitokset 600–1000 tonniin tunnissa. Suurimmat kivenmurskauslaitokset voivat tuottaa tunnissa jopa yli 2000 tonnia kivimursketta. Esimerkiksi 1 kilometrin mittaisen ja 10 metriä leveän asfalttitien tekoon tarvitaan 25 000–50 000 tonnia mursketta. Murskaimiin on kehitetty tietokonejärjestelmiä, joilla saadaan parannettua murskaiden käytettävyyttä ja luotettavuutta. Automaation ansiosta kone ei ylitä suorituskykyään, vaikka se pystyy toimimaan äärirajoillaan. Yksi IC-automaation parhaista ominaisuuksista on kalibrointi. Murskaimen terien eli kulutusosien kuluessa terien välinen etäisyys kasvaa, mikä muuttaa murskeen kokoa. Kalibroinnin avulla saadaan terien kulumisesta huolimatta mahdollisimman tasalaatuinen lopputuote. Terien välistä etäisyyttä voidaan säätää käsin tai automaattisesti. Kalliomurske on kalliosta louhittua ja murskattua kiviainesta. Se murskataan ja seulotaan haluttuun standardin mukaiseen raejakaumaan ja raekokoon. Kalliomurskeen partikkelit ovat täysin murskautuneita. Se antaa tuotteille hyvät tiivistyvyys- ja kantavuusominaisuudet. Kalliomurskeet soveltuvatkin erinomaisesti katujen, teiden ja erilaisten liikenneväylien rakennekerroksiin.